kanssa pitää päästä hyvin juttuun ja oi. Joo! Huomenta maanantai aamua kaikki vaan. Otetaan aamukahvit. Sokerit ajo taas ylös, kun rupesi jo aamusta laskemaan. Kylkikin on niin saatanan kipiä. Ai ai, hyvä kun saa nukuttua. Kahvia. Aamutoimet tässä touhuttu jo. Ai. Ai. Kärsiä syskiä, hyvä kun pääsee kävelemään. Rinnasta pistää. Niitä ruvetaan tahkoamaan kohta totakin uutta kierrosta taas. Nyt mennään tupakille. Hieno on ilma taas aamusta. Veitsi ei lähde vittu mihinkään ton kyljen kanssa käppäilee, perkele. Tuossa on nähdä montako viikkoa menee sitten paremmin. Ei hyvä. Taas kostautuu viikonlopun touhut, saatana. Sen verran tuli heiluttu. Joo. Ei tässä kummempaa. Huomenta vaan kaikille. Kauppaa tarvii lähteä tänään vielä, jos huomenna, yli huomenna. Ketäs lotteroita siellä on? Ai. Ketä lotteroita siellä on? Ei oo minihameessa vielä. Meikälä on mikään tirkistelijä. Hieno on ilma, kyllä olisi olla ulkonakin. Vittu, ei tässä viitti ton kyljän kanssa lähteä mikään seikkaan. Vittu, taitaa mennä tää viikko taas täällä kennossa. Pelaillessa Angry Birdsia ja katellessa vaikka YouTube-videoita. Joo. Tai näihin maanantai-aamun tunnelmiin täältä taas tähän.